Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Suomen Pankin rahamuseoon. Olen Rickard Brander, pankin viestintäyksiköstä. Tänään teemana on uunituore talouskirja Nyt, uusi talouskirja, jonka nimi on Vaurastumisen vuodet, Suomen taloushistoria teollistumisen jälkeen. Ja tämä tilaisuus toimii samalla kirjan julkistamistilaisuutena, ja tämä kirja on täällä myytävänä erikoishintaan, näin kustantaja sanoo, 27 euroa. Se on siis Gaudeamuksen julkaisema kirja, ja sillä on 4 toimittajaa, josta Matti Hannikainen on podiumilla tänään. Tervetuloa keskustelemassa tästä kirjasta. Kirjan muut toimittajat ovat Jaana Laine. Hän on talous- ja sosiaalihistorian dosentti Helsingin yliopistosta, Susanna Fellman, joka toimii Göteborgin yliopiston taloushistorian professorina, sekä Jari Ojala, joka on vertailevan liiketoimintahistorian professori Jyväskylän yliopistossa. Matti Hannikaisesta sen verran, että hän on talous- ja sosiaalihistorian dosentti Helsingin yliopistossa sekä erikoistutkija työeläkevakuutusyhtiö Varmassa. Ja hänen tutkimusteemansa keskittyvät hyvinvointivaltioon, talouden kriiseihin sekä työelämän historiaan. Anteeksi. Ja sitten paikalla meillä on myös kirjan kirjoittajista Arto Kokkinen tässä, joka on kirjoittanut yhden luvun tähän kirjaan. Hän on Suomen Pankin palveluksessa. Ja sen verran, että haastattelijana ja keskustelukumppanina on Juuso Vanhela, joka Juuso toimii neuvonantajana Suomen Pankin rahapolitiikka- ja tutkimusosastolla. Ja hänen nykyisiin tehtäviinsä kuuluu Suomen talouden ennustaminen sekä Suomen talouden rakenteellisten, muun muassa työmarkkinoiden ja tuottavuuden kysymysten analyysi. Tarkoitus on siis, että Juuso vetää tätä keskustelua, ja kun tulee yleisön vuoro esittää kysymyksiä, niin pyydän käyttämään mikrofonia, koska meillä on täältä suora lähetys, eli live stream, käyttäkää mikrofonia, kiitos. Ei muuta kuin keskustelu alkaa. Juuso, ole hyvä. Kiitoksia. Toivottaisin Matin tervetulleeksi tähän tilaisuuteen, ja kaikki yleisössä olevat myöskin. Tänään siis haastattelen tosiaan dosentti Matti Hannikaista, ja hän on yksi kirjan toimittajista. Tässä oli tosiaan, kuten mainittiin, 4 toimittajaa tässä kirjassa. Ja oikeastaan voisi aloittaa tilaisuuden sillä tavalla, että mä luen tästä kirjan ensimmäisen kappaleen, jossa todetaan seuraavasti. Maailmansotien jälkeen syntyneiden suurten ikäluokkien nuorimmat olivat vuonna 1960 tulossa teini-ikään ja vanhimmat siirtymässä työelämään. Seuraava puoli vuosisataa oli heidän aikakauttaan. Kun suuret ikäluokat siirtyivät eläkkeelle 2010-luvun vaihteessa, Suomi ja maailma heidän ympärillään olivat kovin erinäköisiä kuin 5 vuosikymmentä aikaisemmin. Taloudellinen, teknologinen ja yhteiskunnallinen kehitys oli tehnyt useimpien elämästä parempaa ja myös pidempää. 60-luvun alussa 65-vuotiaalla miehellä oli odotettavissa elinaikaa keskimäärin 11 vuotta ja naisella 13 vuotta, kun 2010-luvulle tultaessa 65-vuotiaista suomalaismiestä odotti keskimäärin 17 ja samanikäistä naista yli 20 eläkevuotta. Tämä esipuhe johdattelee mielestäni kirjan aika hyvin tunnelmaan, ja pyytäisin Matti, että luonnehtisit kirjaa ihan muutamalla sanalla, että mistä tässä kirjassa on kysymys. No jos lähdetään siitä suuresta kuvasta, mitä suomalaisessa yhteiskunnassa tapahtuu ja mitä tuokin lainaus kuvaa noin vuodesta 1960 vuoteen tai nykypäivään 2010-luvulle, niin ainakin voidaan ihan näin niin kuin vähän ranskalaisen viivoin, niin aika valtava elintason kasvu, mitä tuo kirjan otsikko Vaurastumisen vuodet kuvaa, tai vaurastuminen. Toinen on ainakin selkeä, on rakennemuutos suomalaisessa yhteiskunnassa, eli se, että yhä useampi tai suurin osa
teki työnsä tai työskentelee sisällä, kun taas 1960-luvulla aika moni oli vielä ulkotöissä, eli siirtyminen alkutuotannosta teollistumiseen tai teollisuuteen, mutta ennen kaikkea palvelualoille. Se on toinen. Kolmas tekijä on ihan selkeä, on tämä valtion roolin kasvu suomalaisessa yhteiskunnassa, niin kuin monessa muussakin maassa, eli liittyy sääntelyyn, tai siis valtiossa on kyse sääntelystä, hyvinvointivaltiosta, niin poispäin. Sitten voidaan löytää tämä pohjoismainen malli tai korporatismi, tietynlainen koordinaatio työmarkkinajärjestöjen, esimerkiksi niiden keskeinen osallistuminen yhteiskuntaan. Lopuksi voisin sanoa tästä niin kuin tähän demografiaan ja ikärakenteeseen, että niin kuin tuo lainaus tuossa, niin siinä 60-luvun alussa iso kysymys oli suuret ikäluokat, heidän tulot työmarkkinoille. Sitten nämä vuodet oli erittäin, tai hyvinvointivaltion kasvukausi oli erittäin suotuisaa. Niin kuin ikärakenne niin kuin tämän työnteon näkökulmasta oli paljon työikäistä väestöä, ja nyt niin kuin kaikki hyvin tietää, elämme siinä niin sanotussa ikääntyvässä yhteiskunnassa, jossa aivan uusin ilmiö on tämä syntyvyyden aika voimakaskin aleneminen. Voisiko luonnehtia niin, että kirja oikeastaan kertoo Suomen vaurastumisesta ja ikään kuin kasvusta hyvinvointivaltioksi ja siitä, kuinka Suomi kuroi kiinni muiden länsimaiden tai elintasokuilun suhteessa muihin maihin? No kyllä, tuo on yksi hyvä kiteytys. Ja toki tuossa kirjassa on paljon muutakin, mutta tämä on varmasti yksi suomalaisen yhteiskunnan tarina. Voi kenties sanoa, että jollain tavoin tässä, ainakin tätä alkua kun lukee ja myöhempiäkin kohtia, että jollain tavoin tämä kertoo myös suurten ikäluokkien tarinan, että mitä he ovat saaneet, mitä ovat saaneet aikaan ja mitä jättävät perinnöksi. Toki muitakin sukupolvia on ollut mukana, mutta kuitenkin. Kyllä näin. Sen verran kyllä täytyy sanoa, että tuo ei ollut kyllä siinä kirjaa tehdessä, ainakaan siinä aloittaessa se ei ollut se meidän ajatus, että me tehtäisiin suurten ikäluokkien tarina, mutta se on ihan mielenkiintoista sitten, että tämä oivallus niin kuin tavallaan sitten myös syntyy siinä että kirja lähtee siitä liikkeelle, mutta on tämä nyt paljon muutakin kuin suurten ikäluokkien. Aivan. Miten kiinnostavaa kuulla, että miten kirja syntyi. Eli tässä on joukko eturivin tutkijoita, talous- ja sosiaalihistorioitsijoita useista instituutioista Suomesta ja osa töissä Suomen ulkopuolellakin. Niin mistä tuli aloite ja miten tämä niin kuin muotoutui koko projekti? Joo, tämä on aika pitkä projekti tämä kirja, että niin kuin tuossa ihan esipuheessakin kerromme, niin lähemmäksi 10 vuotta sitten oli ne alkulaukaus tälle kirjalle, ja se lähtökohta oli siinä, että silloin tai nykyisinkin Jyväskylän yliopiston taloushistorian emeritusprofessori Jorma Ahvenainen pyysi meitä toimittajia, ja silloin oli mukana niin kuin olennaisesti alkuvaiheessa Helsingin yliopiston sosiaalihistorian professori Matti Peltonen, joka nyt on emeritus, niin tekemään tämän tyyppisen kirjan. Ja siitä innostuttiin ja aiheesta, ja sitten tämä toimittajakunta Matti Peltosen johdolla alko miettimään, että miten tämmöinen, mitä teemoja siinä pitäisi olla ja keitä kirjoittajia otetaan mukaan. Ajattelimme heti, että otamme nyt sellaisia kirjoittajia, jotka on niin kuin paljon tutkineet juuri sitä aihetta, mistä me halusimme heidän kirjoittavan. Ja sitten oli tavallaan oli niin kuin tavoitteena itse asiassa, kun muistelen niitä alkuvuosia siinä, tai tämän kirjan alkuvaihetta, että teemme jossain määrin niin kuin myös aika perinteisen kirjan, että tämä selkeästi on makrotason kirja,
Tässä puhutaan paljon rakenteista ja tämä näyttää aika selkeästi niin kuin taloushistorialta, mutta kuitenkin sillä aika modernilla otteella, että tässä on näitä uusia, niin kuin, tai otetaan niitä näkökulmia, jotka ovat olennaisia taloudessa niin kuin juuri tällä ajanjaksolla. Mutta kuitenkin tässä ei tavoiteltu mitään sellaista, niin kuin, tai sanotaan näin myönteisesti, että tavoiteltiin niin kuin, aika perinteistä kirjaa. No, tämä on hyvin monipuolinen kirja. Tässä käsitellään laaja-alaisesti tätä aikakautta. Niin onko tämä ajateltu myös oppikirjaksi? Kyllä se oli, taisi olla tai olikin siinä alkuvaiheessa, kun useat niin kuin, tai kaikki kirjoittajat oli tavalla tai toisella yhteydessä yliopistoon, niin kyllä siinä oli se yksi keskeinen tavoite niin kuin paikata tietynlaista aukkoa, mikä oli eri yliopistossa syntynyt kokemus siitä, että minkälaista kirjaa tarvitaan, mutta myös sitten tavallaan eihän hyvin kirjoitettu oppikirja, ainakaan historian tutkimuksessa, ei se poissulje toisaalta sitä, että sillä olisi niin kuin tieteellistä kontribuutiota tai laajempaa yleisöä. Okei. No, jos mennään itse kirjan sisältöön sitten, niin tämä on oikein mielenkiintoinen kirja, jossa on jaettu kolmeen osaan, jotka on otsikoitu jälkiteollinen yhteiskunta, muuttuvat toimialat ja talouden uudet reunaehdot. Ja näitä voitaisiin pikkusen avata tässä. Ei käsitellä kuitenkaan kaikkia lukuja. Tässä on 15 kirjoittajaa ja 15 lukua, eli ei mennä yksityiskohtaisemmin niihin. Mutta voidaan vähän käydä näitä eri osia lävitse niiden teemojen mukaan, mitä tässä vähän nousee esiin. Ja ensimmäisenä tässä on tosiaan tällainen kuin jälkiteollinen yhteiskunta, jossa on lukuja palvelujen ja tulonsiirtojen yhteiskunta, julkinen talous, valtion talous ja finanssipolitiikka, rahoitusmarkkinoiden murrokset ja muutokset sekä avoimen talouden kausi. Tässä todetaan kirjassa heti tämän osan alkuun, että Suomi on erinomainen esimerkki niistä dramaattisista muutoksista, joita tapahtui useimmissa länsimaissa 1900-luvulla. Talouskasvu oli nopeaa ja yhteiskunnat muuntuivat teollisista yhteiskunnista moderneiksi korkean elintason palveluja hyvinvointiyhteiskunniksi. Te kuitenkin kirjoitatte siinä, että Suomi on kuitenkin myös varsin omalaatuinen kehittyneiden demokratioiden joukossa. Kuinka niin? Tuo on hyvä kysymys. Tai ehkä voisi lähteä siitä. Tämä tulee nyt ensimmäisenä mieleen, että toi, niin kuin, melkeinpä veikkaan, että jokaisessa maassa ajatellaan, että he ovat jotenkin omaperäisiä ja omanlaatuisia. Tai semmoinen kuva itselleni on yhä enemmän muodostunut, että siinä mielessä sitä Suomen erityislaatuisuutta nyt ei ehkä kannata korostaa, tai sitten samaan aikaan pitää mielessä, että kaikki on erityislaatuisuus, ja sieltä sitten muodostuu joku yleinen kuva, joka ei ihan tarkkaan kuvaa ketään. Jos puhutaan vaikka teollistumisesta, niin useinhan se malli on Britannia, ja sitten se ei sovi oikein mihinkään muuhun yhteiskuntaan. Mutta jos näistä Suomeen, että mikä tätä Suomen luonnehtii on niin tavallaan tämän rakennemuutoksen myöhäisyys, siis se, että se alkaa esimerkiksi Ruotsiin, moneen muun maan verrattuna myöhemmin, tai siis kiihtyy myöhemmin, teollistuminen tapahtuu myöhemmin ja sitten rakennemuutos myöhemmin. Ja sitten tähän myöhäisyyteen liittyy monien prosessien samanaikaisuus. Eli Suomessa ei ole hirveän selvästi nähtävissä sitä alkutuotannosta teollistumiseen ja sitten palveluihin, vaan teollistuminen ja palvelut, ne kasvaa. Toki teollisuus ensin, mutta sitten niin kuin palvelut on, niin kuin kasvaa samaan aikaan jo siinä aika varhainkin. Eli jos nobelisti Simon Kuznetsin tulkinta modernisaatiosta kulkee vähän sillä tavalla, että kun talouden modernisaatio on saavuttanut tietyn vaiheen, niin rakennemuutos tavallaan etenee vääjäämättömästi, että yhteiskunta alkaa teollistua, alkutuotannon osuus pienenee, sitten maaseudun liikaväestö siirtyy kaupunkeihin ja teollisuuteen, ja sitten syntyy tarvetta palveluille, niin kuin koulutukselle, terveydenhuollolle, sosiaalihuollolle,
ja sitten lopulta nähdään tämmöinen deindustrialisaatio, missä teollisuuden osuus supistuu, niin onko Suomi nyt kulkenut tällaista polkua vai poikennut tästä tällaisesta ajattelusta? No, aika isossa kuvassa on, tietysti tuokin on nähtävissä Suomen kohdalla, mutta kyllä siinä tämä teollisuuden ja palveluiden samanaikaisuus, että aika mielenkiintoista juuri tämän kirjan tuohon alkuhetkeen, tai siis suunnilleen, mistä nämä nyt vähän liukuen nämä eri artikkelit alkaa tuon 1960-luvun alkuun, niin siellä nämä kolme talouden niin kuin sektoria tai toimialaa, alkutuotanto, sitten teollisuus- ja rakennustoiminta ja palvelut, nehän risteää tai leikkaa toisensa, että kaikki ovat suunnilleen yhtä suuria, jos katsotaan työllisyyttä, niin siitä ja sitten kuitenkin teollisuuden ja rakennustoiminnan huippu ajoittuu sinne työllisyyden näkökulmasta 70-luvun puoleen väliin, kun samaan aikaan palvelut kasvaa jo, on jo suurin. Että tämä selkeä vaiheteoria ei ole ihan Suomessa, ja Suomessa on myös, että palveluiden merkitys niin kuin tämän kasvun kannalta on ollut aika merkittäväkin. No, kirjassa mainitaan, että tämä yhteiskunnan palveluvaltaistuminen on ollut merkittävää naisten työmarkkinoille tulon kannalta. Onko tässä ollut nyt niin kuin hyvin suomalainen muutos kysymyksessä siinä mielessä, että tietysti ajatellaan niin, että palveluvaltaistuminen niin on syntynyt uusia työpaikkoja esimerkiksi koulutuksen, terveydenhoidon, sairaanhoidon alalle, hoiva-alalle, jotka on perinteisesti ollut suuria naisten työllistäjiä. Sitten toisaalta sitten esimerkiksi lastenhoitopalvelut on sitten vapauttanut naisia työelämään. Me ollaan Suomessa nähty naisten merkittävä työmarkkinoille tulo melko varhaisessa vaiheessa, mitä ei sitten ole nähty ehkä muissa maissa, sanotaan vaikka Saksassa, missä eittämättä myöskin tämmöistä palveluvaltaistumista on tapahtunut, niin onko meillä tässä jotain erityistä? Niin kyllä ainakin suomalaiseen hyvinvointivaltioon ja siihen tutkimuksessa on käytetty tämmöistä kaksoissidoksen ajatusta, tuo juuri minkä kuvasit, eli julkisen sektorin lastenhoito tai muu lastenhoito vapauttaa naisia perheellisiä äitejä pois kotityöstä tai siis vapauttaa niitä työelämää, ja sitten toisaalta julkinen sektori luo paljon työpaikkoja. Että tämä on ihan selkeä, mutta kyllä tässä sitten samaan aikaan että pitää mielessä myös sieltä kautta se Suomen yhteiskunnan niin kuin se pitkä linja, että Suomessa on maataloudessakin on naisten työpanos ollut huomattava, kun on ollut pieniä tiloja, ja siellä on tarvittu kaikkien kynnelle kykenevien työpanosta, ja sitten on toinen maailmansota, että siinä että tavallaan se palvelutkin on, voidaan nähdä siinä pitkässä jatkumossa, mutta kyllä olen samaa mieltä, että Suomessa on kyllä niin kuin tälläkin hetkellä tämä työmarkkinoiden segregaatio aika vahva. Mitäs mainitsit maatalouden, niin kirjassa mainitaan, että maa- ja metsätaloudesta saatua toimeentuloa täydennettiin usein työskentelemällä jossain muualla osan vuotta, vaikka tehtaalla tai rakennustyömaalla. Eli tämmöinen niin kuin monielinkeinoisuus on ollut tyypillistä, ja tästä tulee tietysti mieleen sitten nykyiset keskustelut pätkätöistä tai epäsäännöllisistä työsuhteista, että onko itse asiassa niin, että Suomessakin tämmöinen kokoaikainen vakituinen työpaikka on ollut oikeastaan tämmöinen yhden tai muutaman sukupolven ylellisyys? Kyllä, ei toi hassumpi ole. Että kyllä mä näin aika paljon. Ei nyt tietysti ihan tietenkin on jo varhaisilla vuosilla aikoina ihmisiä, kellä on ollut sama työpaikka pitkään, mutta kyllähän nämä ulkotyöläiset ja erityyppiset kausityöt, metsätyöt, niin kuin rakennustyöt, satamat ja nämä, ja että kyllä siellä ja myös ihan tehtaissa, että niissä on ollut paljon seisokkeja ja näitä vuoden aikavaihteluita, ja sitten selkeästi nähdään tuolta
toisen maailmansodan jälkeisenä vuosikymmeninä, että on pitkiä työsuhteita. Toki sitä ei pidä nykypäivänäkään liioitella sitä, että sitä tai vielä, että suurin osa edelleen työvoimasta on kuitenkin aika pitkäaikaisissa työsuhteissa. Kyllä, kyllä. Toinen ilmiö, mikä tuossa nousee esiin, on maaseudulla asuvien määrän väheneminen toisen maailmansodan jälkeisinä vuosikymmeninä. Ja muuttovirrat pohjoisesta etelään ja maalta kasvaviin teollisuustaajamiin ja kaupunkeihin. Ja tietysti muutto Ruotsiin. Mutta on myös ilmiö, että kaupungistuminen ja poismuutto pieniltä paikkakunnilta niin on myös tätä päivää. Ja tuolla siirryttiin alkutuotannosta ehkä teollisuuteen ja nyt sitten teollisuuspaikkakunnilta siirrytään sitten palvelutyöpaikkoihin, suurempiin kaupunkeihin, niin onko tämä jollain tavoin oikeastaan tämän saman muutoksen jatkumoa vaan, mikä on käynnissä? Kyllä, tämän kirjan mukaan ainakin tuo kuva kyllä välittyy ja olen itse sitä mieltä, että näitä nykypäivän ymmärrystä kyllä lisää se, että ymmärretään se, että tätä liikkumista ja muuttoa ja työn perässä siirtymistä on ollut valtavasti ja tämä kaupungistuminen ei lainkaan tämän päivän, niin kuin jotenkin viime vuosina syntynyt ilmiö, vaan sillä on kyllä oikeastaan jo 1900-luvun alusta lähtien niin kuin se historia, joka sitten kiihtyy tuossa 60-luvulla. Jos siirrytään hieman toiseen puoleen, niin tuossa näiden samojen vuosikymmenten aikana niin tämmöinen suuri muutos oli sosiaalimeno ja julkisen sektorin voimakas kasvu, toisin sanoen hyvinvointivaltion kasvu. Niin mikä tämä tulkinta tässä on, että oliko tämä seurausta yhteiskunnallisista muutoksista, ikään kuin rakennemuutosten seurausta, että oliko tälle tilausta, vai voidaanko nähdä niin, että kun oli saavutettu tietty vaurauden taso, niin sitten siinä vaiheessa oli myös sitten mahdollisuuksia tämmöisen hyvinvointivaltion palvelujen rakentamiselle. Että oliko kyse kysynnästä vai tarjonnasta? Ehkä ei tämä kirja tähän nyt ihan lopullista vastausta anna että, ja saattaa olla jopa vähän eri artikkeleissa eri painotuksia. No, tietysti voidaan ajatella jostain hyvin isosta näkökulmasta, että jos ei ole jaettavaa, niin ei sitten kyllä, tai jos ei synny sitä jaettavaa tuotannossa, niin sitten on tietysti aika vaikea luoda mitään hyvinvointivaltiota, tai jos ei ylipäätänsä eletä rahataloudessa niin kuin 1800-luvulla, niin siinä on aika vaikea, että vaikka minkälaista kysyntää erityyppisille niin kuin nykypäivänä ymmärretylle hyvinvointivaltion instituutioille. Eli siinä mielessä se nyt ainakin kannattaa pitää mielessä, että se talouskasvu on kyllä tässä aika olennainen tekijä, mutta kumpi tässä nyt on sitten tärkeämpi. No, jotenkin nyt jos ajattelisi viime vuosikymmenien tutkimusta tai tätä uudempaa, niin siellä on sitten paljon tämmöistä Acemoglu, Robinson, tämmöinen niin kuin demokratia ja nämä tämmöiset mukaan ottavat instituutiot ajattelua, tai tuossa kirjassa tulee Peter Lindertin niin kuin tämmöistä niin kuin keskustelua siitä, että miten nämä sosiaalimenot ja talouskasvu liittyy toisiinsa, tai sitten näitä itse olen niin kuin joskin muualla ja Suomessa ja myös muualla muutin tämmöisiä hyvien kehien ajatusta, että tämä ruokkii, että hyvinvointivaltion instituutiot ruokkii sitä talouskasvua ennen kaikkea siinä rakennemuutoksen vaiheessa, eli se rakennemuutos nopeutuu tai ainakin se yhteiskunta pysyy rauhallisempana silloin kun näille että on työttömyysturvaa ja tai se, että ihminen menettää työpaikkansa, niin siellä on näitä sosiaaliturvainstituutioita ja koulutushan on nyt tässä sitten, mitä Arto Kokkisen artikkeli käsittelee, niin siellähän on tässä kirjassa ihan tähän liittyvää analyysiä, että mitäs, tietysti tässä on vähän erilaisia aikakausia ollut, mitä tulee niin kuin hyvinvointivaltion kehittämiseen ja
ja hyvinvointivaltio on tietysti naimisissa aika lailla julkisen talouden kanssa. Ja Sakari Heikkinen kirjoittaa tässä kirjassa, että julkinen talous ja sen koko on ollut tämmöinen talousideologinen ja yhteiskunnallinen kiistakysymys, että yhtäältä se riippuu muutoksista taloudellisessa ajattelussa, ja sitten toisaalta se riippuu taloudellisesta ympäristöstä, että mihin vaikuttaa tekijät, vaikka että onko nyt tämmöinen hiipuva talouskasvun aika tai ikääntyminen esimerkiksi, vai onko nopean kasvun aika ja niin poispäin. Ja tästä on aivan viime aikoinakin itse asiassa keskusteltu tälläkin viikolla julkisen velan merkityksestä. Mutta onko tällainen niin kuin hyvinvointivaltio ja julkisen talouden koko, niin onko Suomessa niin kuin ajavana voimana tässä ollut ideologiset muutokset vai sitten talousympäristön muutokset, jotka on sitten määrännyt aina ne rajoitteet, minkä puitteissa sitten on toimittu? No, tässä kirjassa eri kirjoittajien artikkeleissa kyllä nousee aika paljon noin molemmat. Tietysti siihen voitaisiin sitten, mikä nyt ei hirveästi tässä kirjassa nouse esiin, tietysti voidaan tuoda myös esiin ihan tämä taloustieteellinen keskustelu, että kuinka paljon sieltä nyt syntyy sitten näitä ajatuksia. Mutta jos ei siihen mennä, niin kyllä nyt sitten, jos ajatellaan 70-80-lukua esimerkiksi, niin siellähän sitten voidaan löytää, että se öljykriisi ja hitaamman kasvun stagnaation aika, niin kyllähän se tuo niin kuin tavallaan tilausta sille tai luo tilaa sille arvostelulle julkista sektoria kohtaan. Mutta siinä on myös tämä ideologinen samaan aikaan, että näitä on aika vaikea sitten, että siinä on Britanniassa Yhdysvallassa ne niin kuin nousee. Jonkinlaista suhdanneherkkyyttä on tässä niin kuin ideologiassakin, että mikä voidaan sitten tietysti yhdistää vähän, tässä varmaan sopii kysyä, että näin ennen vaaleja, että tarjoaako tämä nyt, kun puhutaan, julkinen talous on tietysti ajankohtainen kysymys, tai ainakin sen pitäisi olla ajankohtainen kysymys, ja luetaan taas näitä termejä, liikkumavarasta ja jopa jakovaratermiä käytetään, niin tarjoako Vaurauden vuodet -kirjat aineksia tähän keskusteluun tai hallitusohjelmaan? No toivottavasti tarjoaa, ja kaikki puheenjohtajat vaan nyt lukee se viime metreillä nyt tämän kirjan. No kyllä mä uskon siihen, että kyllä tämmöisen yhteiskuntapoliittisen niin kuin päätöksenteossa uskon ja toivon, niin tieto on se lähtökohta, mistä lähdetään liikkeelle, ja tutkimus. Ja tässä se on yritetty tehdä kyllä niin luettavaan muotoon kuin mahdollista, että sitä kautta, ei nyt ehkä siihen nyt hirveästi lähde siihen keskusteluun, että kuinka paljon sitten on sitä jakovaraa tai mitä termiä, että Suomessa on oikeastaan millä tahansa mittarilla iso julkinen sektori, se on yksi näkökulma tähän keskusteluun. Se on kasvanut paljon, toisaalta on samaan aikaan tapahtunut tämä vaurastuminen, ja tähän vielä tähän nyt sitten ehkä nyt sen toisin, että historiasta nyt on vaikea sillä tavoin, että joku vaikka kasvumekanismi, joka on toiminut vaikka siinä tilanteessa, kun ollaan perässä tulijoita, niin se ei sitten välttämättä toimi nyt, että kyllähän tällä missä tahansa asiassa varmaan ne rajat tulee vastaan, että onhan se helpompi ehkä ymmärtää semmoisia teorioita tai perusteluita tai empiirisiä tulkintoja, jossa julkinen sektori tai valtio on pieni, ja silloin sitä niin kuin kasvattamalla saadaan tällä vaikka niin kuin Alexander Kersenkron, tämmöinen kuuluisa taloustieteellinen, sieltä niin kuin valtion merkitys taloudessa, että sieltä saadaan niin kuin myönteisiä kasvuvaikutuksia, ja taas nyt kun se julkinen sektori on suuri, niin ei se ehkä ainakaan samat mekanismit nyt sitten kyllä toimi. Okay. Siirrytäänkö sitten seuraavaksi kirjan toiseen osaan, muuttuvat toimialat, jossa käydään vähän lävitse eri toimialoja. Tässä puhutaan maatilataloudesta, metsätaloudesta ja teollisuudesta, liikenteestä sekä sitten työn tuottavuudesta. Ja
uudesta tietotekniikasta. On oikein mielenkiintoisia lukuja. Ja kun näitä lukee, niin tuntee, että metsä on ollut kyllä sellainen yhteinen tekijä niin maa- ja metsätaloudelle ja teollisuudellekin. Ja toki nousee esiin paljon muitakin ulottuvuuksia. Mutta että miten luonnehtisit metsän roolia suomalaisessa taloudessa, että onko tämmöiset vanhat hokemat metsän tärkeydestä perusteltuja, kun ajattelee viimeistä 60 vuotta ja sitten ehkä nykypäivää tarkasteltaessa? No on se tärkeä metsä, siis ei ainakaan toisinpäin halua sellaista kuvaa nyt tässä välittää, että sillä ei ole tai että sen merkitystä olisi jotenkin hirveästi liioiteltu. Ja sitten tämähän on ihan mielenkiintoista, jos sitten vaikka lähtee siitä liikkeelle, että kymmenkunta vuotta sitten tämä metsäteollisuuden ehkä olisin ehkä vastannut sillä tavoin, että sen merkitys on vähentynyt enemmän, että nythän näitä kaikki tiedämme nämä merkittäviä näitä Äänekoskia ja muita investointeja. Ja sitten, että jopa tämä ilmastokysymyskin saattaa, niin kuin tämä metsähän on hyvin keskeinen niin kuin myös tämän talouden näkökulmasta, ja siitä keskustellaan joka päivä. Mutta sitten jos ajattelee laajemmin sitä, niin kyllä suomalainen niin kuin talous ja yhteiskunta on ollut kyllä muutakin kuin metsää, ja se tulee tässä ja kirjassa hyvin esillä on tullut jo aikaisemminkin, että tutkijoiden kesken nyt on ehkä, tai ainakin tutkijoiden keskuudessa on ollut jo aika pitkään nyt sellainen ajatus, että semmoinen metsäsektoriselitys, niin se on sitten jossain määrin, että ei sitä hirveästi nyt kiistoja saada aikaiseksi, että se on tärkeä osa-alue ja ennen kaikkea, tai yksi, ei siis ennen kaikkea, vaan yksi asia on se, että sehän on vientiteollisuutta, eli se merkitys on suurempi kuin esimerkiksi työllisyyden näkökulmasta. Toki niin kuin paikallisesti sillä on ollut niin kuin lukemattomilla paikkakunnilla valtava työllisyysmerkitys, mutta onhan suomalaisessa yhteiskunnassa nyt ollut pitkä ja metalli- ja koneteollisuutta, kemian teollisuutta, tekstiiliteollisuutta, Tampere, tämmöisiä, niin että kyllä Suomen teollisuus on aika monia haaroja siinä on kyllä ollut. Jos katsoo nyt vaikka teollisuutta ja toisaalta maa- ja metsätaloutta, niin teknologinen muutos ja tuottavuuden kasvu, ne on kuitenkin ollut siellä talouskasvun ja rakennemuutoksen tärkeimpinä ajureina. Että onko tämä oikea tulkinta vai sitten tietysti on harjoitettu myös teollisuuspolitiikkaa, että miten näitä arvottaisit tai luonnehtisit? Niin, kyllä teknologia on kyllä tärkeä tässä ihan niiden toimialan sisällä. Ja jos ajatellaan nyt tätä metsä vaikka niin kuin sektoria, niin siellä on tietysti tämän, ihan tämän, näissä tehtaiden sisällä se teknologia on ollut aika olennaista, että koko ajan vähemmän työvoimaa ja niin kuin korkeampi tuottavuus. Ja sitten metsätyöt sieltä niin kuin tavallaan tämän maatilatalouden olennainen osa sen pienennemistä 50-60-luvulla syntyi sieltä teknologiasta, eli että tarvitaan metsätöihin vähemmän miehiä. Että kyllä tämä teknologia tässä tärkeä tietysti kysyntä, mutta on tämä teollistamispolitiikka, tässä kirjassaan se tulee aika vahvasti esille, että ja sieltä kautta niin kuin tämä valtion roolihan ei siis tarkoita pelkästään suomalaisessa yhteiskunnassa lainkaan, siis sitä, että puhutaan vaikka hyvinvointivaltiosta, vaan on juuri tietynlaista elinkeino- ja teollistumispolitiikkaa tai sääntelyä, lainsäädäntöä, että tämä on aika vahva tai siis moniulotteinen niin kuin tämä valtion merkitys ja valtion rooli, mutta ei sitä teknologiaa kyllä, että kaikkihan me nykypäivänä ymmärretään tämä, niin kuin vaikka tämä IT ja tämä nettimaailma ja sosiaaliset mediat ja kaikki, että ei sitä teknologian merkitystä kyllä yhteiskunnan muutoksen selittäjänä voi vähätellä. No jos ajattelee tällaisia erilaisia kehityskulkuja, niin tuolla kirjoitetaan siitä, kuinka maaseudun nuoret olivat äänestäneet jaloillaan paremman tulevaisuuden puolesta ja paljon lähti Ruotsiin töihin esimerkiksi,
Ja tämä tuli sitten yhteiskuntapolitiikan toimijoille 60-luvulla melko lailla yllätyksenä. Ja jotenkin ajatellen, että tämmöinen pienviljelijätaustainen tavallinen maatalous on aika lailla staattinen, ja ehkä maaseutu ylipäänsä, että onko meillä nykypäivänä jotenkin kykyä nähdä tällaisia muutostrendejä selkeämmin? Niin, tietysti voisi ainakin ajatella niin, että juuri tänä ajanjaksona viimeisen 5-60 vuoden aikana tämmöinen tiedon tuotantokoneisto, ministeriöt, erilaiset niin kuin tutkimuslaitokset, Suomen Pankki, eläkeyhtiöt, Eläketurvakeskus, Kansaneläkelaitos ja vaikka mitkä, niin tuottaa koko ajan tätä tietoa ihan valtavasti ja myös niin kuin ennustetta ja näköalaa tulevaisuuteen, että se koneisto on kasvanut ihan valtavasti verrattuna se, mitä oli Suomessa. Toki sitä oli jo silloin esimerkiksi valtiovarainministeriön yhteydessä 60-luvun alussa ja näin, mutta tästä näkökulmasta voisi ajatella, että se on paremmat nyt. Mutta jos ajattelee sitä, että mikä se 60-luvun alussa, että Suomi oli monessa mielessä perässä, tuli esimerkiksi Ruotsiin verrattuna, niin kyllähän se näköala oli ehkä aika selkeä kuitenkin, että sinne suuntaan mennään kohti teollisuutta ja palvelu. Että tuskin kukaan silloin ennusti, tai joku Pekka Kuusi tai joku muu vastaava, että eihän se niin ollut, että he olisivat ennustaneet jotain maatalousyhteiskunnan säilymistä. Toki moni toivoi sitä vielä ihan varmasti, mutta että kyllä se näköala oli olemassa varmasti se suunta. Nythän se voidaan sanoa, että jonkinlainen epävarmuus on varmaan ylipäätänsä maailmassa lisääntynyt, ja sitten kun Suomi on siellä, ei ole niin kuin monella mittarilla enää perässä tulija, että jostain näkökulmasta se on vaikeampaakin niin kuin nähdä, että mihin tämä maailma nyt, miltä maailma näyttää vuonna 2050. Toki nyt se on ehkä, itse veikkaisin, että maatiloja ei ole hirveästi enempää kuin nykyisin, että kaupungistuminen jatkuu, mutta se, että mitä sitten tulee, että mikä on se suuri muutos, mikä on tapahtunut vaikka 30 vuoden päästä, niin aika vaikea sitä on nähdä. Joo, muutamankin vuoden päähän on vaikea nähdä, kun itse olen ennustehommissa töissä, niin sekin on jo haastavaa, niin puhumattakaan, että näkee noin pitkälle, niin epäilemättä vaikeaa. Tässä kirjassa on kolmas osio on talouden uusista reunaehdoista, ja tässä puhutaan muuttuvasta kulutusyhteiskunnasta, koulutuksesta, inhimillisestä pääomasta, talouskasvusta, toisaalta energian tuotannosta ja kulutuksesta ja sen sääntelystä ja sitten ympäristökysymyksestä. Niin, näitä kun lukee ja ehkä koko kirjaa kaiken kaikkiaan, niin tässä niin kun tuntuu, että erottuu kolme semmoista vaurastumiseen vaikuttanutta tekijää, jotka tulee kaikkialla esiin. Niin yksi on ensinnäkin tämmöinen niin kun sääntelyn purkaminen, mikä on oikeastaan 50-60-luvulta lähtien ollut käynnissä. Toisaalta sitten kansainvälistyminen ja sitten kolmanneksi koulutustason ja inhimillisen pääoman kasvu. Että näistä ehkä voisi muutaman sanan keskustella. Että ehkä ensin tästä sääntelyn purkamisesta, niin sodan jälkeen tämmöinen tiukka sääntelytalous jatkui niin kuin jälleenrakennuskauden aikana 50-luvulle saakka. Ja sen jälkeen alettiin sitten ulkomaankauppaa vapauttaa nopeasti. Mutta sitten toisaalta rahoitusmarkkinoiden sääntely jäi aika pitkäaikaiseksi. Niin miten, onko tämä sääntelyn purkaminen ollut oikeastaan tämmöinen hyvin keskeinen voima Suomen vaurauden kasvussa, vai onko se ollut vain sivujuoni tässä kaikessa? Tämä on kyllä hyvä havainto, siis että niinhän se tuossa kirjasta tulee, tämä sääntelyn purkaminen on lähestulkoon kaikissa luvuissa, tai se sääntely, tuolla on oma luku energiasektorista ja oikeastaan kaikissa luvuissa tulee tämä sääntely. Mut sitten jos tämä miettii, tai jotenkin näin, niin kuin, joka lyhyestikin sanoo sitä, että joku syyhän sille sääntelylle on ollut
aikoinaan, ja sitten se ei ole mitenkään suomalainen ilmiö. Ja sitten aika mielenkiintoinen on semmoinen havainto on tuossa on, että se, ehkä se kaikkein nopeimman talouskasvun aika, niin silloin oli vielä aika paljon sääntelyä. Että ei se aika täysin ole estänyt silloin, niin kuin sanotaan tuonne 80-luvulle saakka, 70-luvun puoleen väliin. Eli tässä aika tarkka pitää olla, että miten siihen sääntelyyn suhtautuu. Ja tavallaan Suomessa on nimenomaan uskottu tämmöiseen valtiojohtoiseen niin kuin teollistamispolitiikkaan tai energiapolitiikkaan, jotka on luonut sitä vaurauden aineksia. Mutta sitten jos ajattelee tässä myöhemmässä vaiheessa, kun tämä sääntely, niin kuin tuossa kuvasit, sitä on vähennetty, koko ajan purettu eri osa-alueilla, niin silloin se tavallaan se kasvu on silloin ollut hitaampaa, mutta tietysti ihan sama hengenveto voidaan sanoa, että olisiko siitä ollut ihan totaalinen tuhon tie, jos ei oltaisi sitä sääntelyä purettu. No tähän ehkä liittyy oikeastaan sellainen piirre, mikä tuolta tuli ainakin Antti Kuusterän luvusta rahoitusmarkkinoista, että kuinka sääntely ja sen purkamiseen on liittynyt niin kuin yhteiskunnallisia lähtökohtia ja sitten toisaalta markkinaperusteisia lähtökohtia. Ja tietysti rahoitusmarkkinoiden säännöstelyn purkamiseen liittyy 90-luvun pankkikriisi ja lama. Ja sitten tällainen niin kuin asia, mikä liittyy siihen, että missä määrin sääntely, siis rahoitusmarkkinoiden tai muiden talouden osien osalta, niin on ollut niin kuin oma valintaista tai omaehtoista ja kuinka paljon ympäristön sanelemaa. Ehkä lähinnä niin kuin kansainvälisestä taloudesta tulevia niin kuin reunaehtoja. No kyllä tässä kirjassa se aika paljon välittyy se, tai ainakin oma tulkintani nyt tässä on se, että kyllä nämä aika paljon tulee sieltä ulkoa, että ei ole hirveästi vaihtoehtoja. Ja juuri tässä mainitsemassa Kuusterän rahoitusmarkkinoita käsittelevässä, että tässä tulee se tulkinta, että Suomessa aika myöhään sitten lopulta 80-luvulla, että muualla niin kuin puretaan tätä sääntelyä nopeassa tahdissa, missä sitten varmaan osittain seurauksena mainitsemassa lama tai siihen liittyvät asiat, tai niin kuin Kuustera tuossa kirjassa sanoo, että ei siinä sitten, mutta on siinä sisäsyntyistä sillä tavoin, että Antti Kuusterän kirjoittaa tuossa, että yritysten välille alkoi jo syntyä tämmöistä harmaata rahoitusmarkkinaa hyvin paljon, kun nämä viralliset ja muodolliset markkinat oli hyvin säänneltyjä, siis yritysten väliset lainamarkkinat niin kuin suurissa yrityksissä. Että kyllä siinä on tätä sisäsyntyistäkin pakkoa ollut. No tässä varmaan tällaiset kysymykset edelleen ajankohtaisia, että jos ajattelee, nyt on suuret maailman teknologiayritykset tulossa rahoitusmarkkinoille yhä niin kuin monipuolisemmin, että nämä kysymykset ei varmaan häviä. Mutta sitten toinen tekijä oli tosiaan tämä kansainvälistyminen, että kun luki näitä kirjan lukuja, niin tuli kyllä mieleen, että sekin tuli melkein asiassa kuin asiassa vastaan, että kansainvälinen talous ja meidän niin kuin kytkentä ulkomaihin niin on jatkuvasti vaikuttanut kyllä kehitykseen. Että oikeastaan kysyisin, että onko se sellaista osa-aluetta meidän taloudessa, mihin oikeastaan ei olisi tämmöisiä kansainvälisiä vaikutuksia? Varmaan pitäisi joku tutkimushanke käynnistää. Ei kyllä tule mieleen kyllä, että tämmöistä. Että kyllähän Suomi on pieni maa ja se inhimillinen pääoma on rajallinen ja olemme riippuvaisia vientisektorista ja suomalaiset tiedemiehet ja yliopistoihmiset on satoja vuosia menneet ulkomaille ja teknologia on tullut ja rahaa on tullut, pääomaa ja investointeja. Tämä nyt on ainakin semmoinen niin kuin oma henkilökohtainen kantani, että toivottavasti tässä nyt ei ainakaan mitään suunnanmuutosta tapahdu. Tulee sitten kolmantena tekijänä tämä koulutustason ja inhimillisen pääoman kasvu ja siitä paikalla olevan Arto Kokkisen luku, jossa niin kuin tutkitaan koulutustason ja inhimillisen pääoman kasvun merkitystä Suomen talouskasvun taustalla. Ja Suomi oli ikään kuin perässä hiihtäjä koko väestölle suunnatussa koulutuksessa. Tultiin suhteellisen myöhään, mutta sitten koulutustaso on noussut Suomessa. Näiden
tämän luvun mukaan niin nämä rahamääräiset investoinnit nykyisen työikäisen väestön kouluttamiseksi on ollut niin kuin hyvin kannattavia, että tämä koulutuksen avulla hankittu inhimillinen pääoma on alkanut vaikuttaa positiivisesti henkeä kohti laskettuun bruttokansantuotteeseen ja näyttää olevan myös yksi sellainen tekijä, joka vaikuttaa niin kuin taantuma- ja lamavuosista selviämiseen. Toisaalta sitten Jukka Jalavan artikkelissa todetaan, että meillä on niin kuin tuottavuuskehitys liittynyt tämmöiseen niin kuin perässä hiihtäjän etuun, että me oltiin pitkään, tultiin muita länsimaita jäljessä ja voitiin imitoida teknologiaa ja niin edelleen, mutta nyt ollaan eturintamalla. Onko meillä nyt jotain kysymyksiä sen suhteen, että pysyykö meidän hyväksi havaittu koulutusjärjestelmä nyt sitten vauhdissa mukana, että onko nämä vaatimukset eturintamalla erilaiset kuin mitä on ollut silloin, kun oltiin vielä perässä hiihtäjiä? Arto olisi varmaan tähän minua parempi vastaaja, mutta näin varmasti on, että ne vaatimukset on muuttunut ja eikä se koulutuskaan, eikä se ehkä sitten, tai ei mikään, että joku rajahan siinäkin tulee tai sillä tavalla, että jossakin vaiheessa siitä saadaan enemmän hyötyä kuin jossakin toisessa vaiheessa. Tämä ihan varmasti sopii kaikkeen, että hyvinvointivaltion instituutiota jossakin vaiheessa niin kuin sosiaaliturvasta enemmän hyötyä, että se, niin kuin se loputon kasvattaminen tuo niitä samanlaisia hyötyjä, että ilman muuta näin. Mutta yleisemmin tuon tuottavuuteen ja sitten se sisältö pitää muuttua, että minkä tyyppistä koulutusta. Mutta tähän tuottavuuteen, niin kyllä se nyt on varmaan se, niin kuin Jukka Jalava tuossa hienosti ja selkeästi tässä kirjassa tuo esiin sen, että tämä elintason nousu tulee on tullut tuottavuudesta, että kyllä sitä nyt kannattaisi vaalia ja investoida sekä näihin innovaatioihin että teknologiaan ja koulutukseen, että vaikea nyt kuvitella ikääntyvässä yhteiskunnassa, että mistä muualta se tuleva elintason kasvu tulee. No, yksi huomio vielä, mikä tuossa kirjassa tulee, on tämmöisistä käännekohdista. Eli jos katsoo nyt taaksepäin, niin on tämmöisiä niin kuin kriisikausia ja niin kuin huonoja käänteitä, öljykriisi, 90-luvun pankkikriisi ja lama, Nokian lasku huippuvuosistaan, finanssikriisi ja sitä seurannut heikko vuosikymmen. Susanna Fellman tuossa johtopäätösluvussaan toteaa, että näistä niin kuin, ikään kuin tällaiset muutokset on välttämättömiä, jotta kasvu-uralle voidaan palata ja vähän tämmöinen niin kuin luovan tuhon ajatus, että näistä kriiseistä yleensä poikii sitten meidän talouteen jotain hyvääkin, niin onko tällainen oikea tulkinta ja voidaanko, jos katsoo esimerkiksi hyvinvointivaltiota, niin 90-luvun laman yhteydessä hyvinvointivaltio koki ikään kuin semmoisen ehkä kriisihetken, että onko tämä sitten tuottanut jotain uutta hyvää jatkoon? Kyllä. Jos ajattelee siis koko 1900-lukua, niin kyllähän ne suurimmat tai helpommin löydettävät suuret muutokset tulee, että se on ensimmäinen maailmansota, itsenäistyminen, toinen maailmansota ja 90-luvun lama. Että siinä mielessä nämä kriisit on, ettei niiden merkitystä ainakaan pidä vähätellä. Tietenkin se hinta on niissä kyllä usein, tietysti ne on vähintään sodissa, mutta myös talouskriiseissä niin se on aika kova. Että tästä näkökulmasta nyt ainakin tietysti voisi toivoa, että yhteiskunta nyt ei nyt pelkästään uusiudu kriisien kautta, eikä näin ole kyllä ollutkaan. Että kyllähän tässä, niin kuin, otan nyt yhden esimerkin, enemmän tästä omasta tutkimuskohteesta, niin kyllä nämä 50-luvun lopulta tai ennen kaikkea 60-70-luvulle nämä hyvinvointivaltion instituutioiden luominen, niin sosiaalivakuutus ja koulutus, terveydenhuoltojärjestelmän, niiden uudistaminen, niin ei nyt suoraan syntynyt kriisistä. Ja niiden pitkäaikaisvaikutukset on suuria. Mutta kyllä 90-luvun lama, että oma kantani on se, että mitä pidemmälle itse asiassa tullaan niistä siitä lamavuosista, nythän siitä on jo, mitä siitä on neljännesvuosisata aikaa, niin kyllä se näyttäytyy aika selkeänä
käännekohtana. Ei nyt kaikissa. Esimerkiksi mä otan tuosta tuon liikenne, niin kuin Jari Ojala ja Pasi Nevalainen, niin tai ehkä energiapolitiikka tai energiasektori, niin ei nämä kriisit kyllä kaikkialla siis aivan niin kuin, että, niin kuin näyttäydy. Tai siis 90-luvun lama, että on yhteiskunnassa myös tämmöisiä pitkiä merkittäviä niin kuin muutoksia, ja ehkä se on tämän niin kuin yksi tällaisen, tai toivon, että tämmöisellä kirjalla tai tällä kirjalla on se, että tässä ajankohtaisessa keskustelussa niin kuin havaitaan nämä niin kuin todella isot niin kuin muutokset, mitkä ei suoraan paikallistu näihin esimerkiksi 90-luvun lamaan mitenkään. Mitäs meillä alkaa hiljalleen aika käydä vähin. Me aloiteltiin tuossa puhumassa siitä, että miten tämä niin kuin, suuret ikäluokat on nähnyt oikeastaan sanotaan työikänsä aikana aika valtaisan muutoksen ja vaurastumisen kauden. Ja tässä on itse asiassa Minna Aution kirjoittama luku muuttuvasta kulutusyhteiskunnasta ja sen symboleista, jossa konkreettisesti kuvataan niin kuin tämmöistä niin kuin kotien tavaramaailman kasvua ja kaupungistumista 60-luvulla, muhkeita sohvaryhmiä, C-kasetteja 70-luvulla, porijatsia, ruisrokkia ja kylpyläkapitalismia kerskakulutuksen symbolina 80-luvulla, ja sitten toisaalta lamaa, teknologistuvaa 90-lukua ja matkapuhelimia, ja lopulta päädytään sosiaaliseen mediaan 2000-luvulla. Niin miten ehkä kiteyttäisit nyt sitten suomalaisten vaurastumisen ilmentymisen tässä nyt tänä aikana, ja että onko se tällaista materiaalista vaurastumista vai onko se itse asiassa muuta, hyvinvointivaltiota, terveyttä, vai mikä olisi sopiva luonehdinta? No, yksi on juuri tuo Minna Aution artikkelin tuomat sohvaryhmät ja C-kasetit ja kännykät ja se maailma. Sehän on olennainen osa, ja se on kyllä niin kuin minun sukupolvelle ainakin ja vanhemmille, niin tuo artikkeli on kyllä myös nostalgiaa aika paljon. Mutta ei se vaurastuminen ole pelkästään tietenkään tätä kulutusmahdollisuuksien lisääntymistä, mikä on se näkyvin, että se on ilman muuta näitä hyvinvointivaltion instituutioita, entistä parempia koulutusmahdollisuuksia, sitten palveluita, erityyppisiä yksityisiä julkisia palveluita, joita on suurimmalla osalla väestöstä, niin kuin, tai ylipäätänsä niitä on semmoisia palveluita, matkailua tarjolla, jota ei edes ollut silloin niin kuin 50 vuotta sitten, tai että ne on nyt ainakin esimerkiksi matkailujuuri niin aivan valtavasti suuremman ryhmän tai heillä on mahdollisuus niin kuin viettää tämän tyyppistä elämää, ja sitten on vapaa-aika, että johon liittyy niin kuin päivittäinen, viikoittainen, vuosittainen ja koko elämän uran niin kuin vapaa-aika, että siellä on eläkejärjestelmää ja lyhyempää työviikkoa, lyhyempää työpäivää, vuosilomia. Että kyllä tämä, niin kuin tämä vaurastuminen laajassa mielessä koskettaa niin kuin yhä suurempaa ihmisryhmää, mutta tähän sitten sama sitten se eriarvoisuus sitten, että tietysti se on aika iso ja rankka yhteiskunnallinen ongelma se, että jos joku tai suuri ryhmä ei ole tässä maailmassa mukana. Et se on aivan eri asia kuin joskus 100 vuotta sitten, kun ei tämmöistä maailmaa ollut, niin se eriarvoisuuden kokemus oli, että se oli täysin toisenlainen, että jos suurin osa väestöstä oli köyhiä. Että siinä mielessä tässä nyt aina kannattaa niin kuin miettiä se, että tämmöinen mukaanottavuus olisi kyllä myös sen ihmisten kokemuksen näkökulmasta aika olennaista. Aivan. Jos tosiaan lopuksi pikku katse tulevaisuuteen, että kun ollaan puhuttu tänäänkin tuottavuudesta ja,
ja sen merkityksestä, niin tuottavuus on mennyt vähän sen, tai tuottavuus kasvoi sellaisina aaltoina, että on ollut isoja murroshetkiä, joita on ollut esimerkiksi tämmöinen niin kuin höyryvoima-aikoinaan, ja sitten on ollut tällaisia, kun on tullut juokseva vesi ja sähkö koteihin, niin nämä on ollut sellaisia aika merkittäviä tekijöitä, jotka on tuonut niin kuin paljon uutta talouteen. Ja nyt me eletään tässä digitalisaation keskellä. Että tämmöinen esimerkki, mitä mä olen joskus käyttänyt, jossa amerikkalaisessa tutkimuksessa katsottiin ajankäyttöä 1800-luvun lopussa amerikkalaisissa talouksissa. Ja siihen aikaan keskiverto kotirouva kantoi vuodessa 42 tonnia vettä sisään tai ulos asunnosta, ja tehdessään tätä käveli noin 250 kilometriä. Ja sen lisäksi oli polttopuut ja tuhkat ja mitä siinä nyt oli sitten lapsia ja muuta kannettavana. Ja sitten kun tuli juokseja vesiä ja sähkö, niin tämä kaikki kantamistyöstä vapautunut aika oli käytettävissä johonkin muuhun. Eli tämähän oli niin kuin ihan huikea muutos siihen aikaan. Nyt me eletään tässä digitalisaatioaallossa, niin nähdäänkö me nyt sitten tulevaisuudessa jotain yhtä mullistavaa vai onko tämä vaan pelejä ja viihdettä? Niinpä. Tuo on kyllä hyvä esimerkki, minkä mainitsit tuossa, että kyllähän tämä vähän samantyyppinen on kyllä tämä pyykinpesu, että se, että suomalaisessa yhteiskunnassa, mikä on naisille aika usein naisten tehtävä ollut, niin talvella, maaseudulla, ei mitään pyykinpesukoneita, niin se on kyllä melkoinen homma ollut, että kyllä näitä, tämä on aina tämä suhteellisuus näissä, tai sanotaan näin, että kannattaa pitää mielessä ne, että siellä on aika kaukanakin, jo meidän näkökulmasta kaukana, merkittäviä teknologisia innovaatioita, jotka ovat kyllä muuttaneet niin yhteiskuntaa ja ihmisten elämää. Kiitoksia. Nyt mä luulen, että me olisi pikkusen aikaa muutamalle yleisökysymykselle vielä sieltä. Joo, eli Jouko Marttila. Valtionyhtiöillähän on ollut suurikin merkitys tässä suomalaisen yhteiskunnan vaurastumisessa, mutta miten näet, onko sillä ollut myös haittavaikutuksia, jos katsotaan nyt Suomen niin kuin rakennetta, yrityskentän rakennetta, niin meillähän on tosiaan vahva perusteollisuus ollut aina oikeastaan, ja sitten toisaalta äärimmäisen paljon pieniä yrityksiä, alle 10 hengen yrityksiä, ja meiltä pääasiassa puuttuvat tämmöiset saksalaistyyppiset suuret perheyritykset, jotka työllistävät satoja ihmisiä, niin johtuuko tämä siitä valtion vahvasta roolista elinkeinoelämässä, että meillä ei ole syntynyt sitä Mittelstandia, keskiluokkaisia isoja yrityksiä? Niin, no metsäteollisuuteen on, että siellähän ei sitten, no onhan sielläkin tietysti valtion yhtiö ollut, mutta siellä on paljon ollut nämä tietyt suvut, jotka on tai tämä syppiläinen maailma esimerkiksi, että on se siellä. Tässä kirjassa on itse asiassa vähän tähän teemaan tulee sekä Kai Hoffmannin teollisuutta käsittelevä artikkeli, että Tapani Paavosen avoin talousartikkeli, että siinä on näitä yrityksiä. Mutta toi, että vastaus tuohon kysymykseen, niin että olisiko se valtion vahva rooli, niin että olisiko niitä, niin hyvä kysymys, että olisiko niitä pääomia ollut, siis sitten kun on niin kuin pääomaköyhä yhteiskunta, niin ollut enemmän, tai sitten jos viittaa tähän, tai sitten voidaan pohtia tätä myöhempää aikaa, niin että onko sitten myöhemmin valtio vienyt tilaa, niin en osaa ihan nyt tähän sanoa sen enempää, mutta sanotaan, että aika olennainen kysymys on tämä talouden kehityksen kannalta. Siellä oli vissiin toinen kysymys. Nimi on Martti Issakainen ja mä oon siitä onnenpoika, että mä just elänyt kaiken tämän vaiheen siellä, aivan sieltä pikkutilalta, nähnyt tämän kehityksen metsäalalla. Aloitin 71 ja tänä aikana meidän metsävarant, siis kasvu on tuplaantunut. Eli meillä on vieläkin siinä tänä päivänä hakataan vain 60% kasvusta. Eli kasvun potentiaalia tähän uuteen metsäteollisuuteen on tosi paljon. Mutta kysymys on tämä, että miten tämä
Venäjän neuvostojen bilateraalinen kauppa vaikutti tähän kasvuun, koska kyllä aika merkittävä. Yhtä aikaa oli Venäjän suurin kauppa, Neuvostoliitto, sorry, suurin kauppakumppani. Mikä sen osuus on? Koska sittenhän tämä länsikauppa tuli todella vauhtiin vasta sen Venäjän romahtamisen jälkeen. No kaksi. Tulee mieleen kaksi asiaa ainakin. Tämä ensimmäinen on se, että oli varmaan helpompi suomalaisten yritysten pärjätä Neuvostoliiton, tai siis siinä viedä Neuvostoliittoa, kun pärjätä länsimarkkinoilla, että se on aika yleinen perässä tulijan ilmiö. Toinen on sitten öljykriisi ja sen jälkeinen aika, että aika yleinen selitysmalli on se, että miksi öljykriisi ei ollut niin paha, tai sen seuraukset, tai työttömyys ei kasvanut niin paljon kuin monessa muussa länsimaassa, ja miksi oli esimerkiksi Ruotsiin verrattuna hyvä talouskasvu aina 90-luvun lamaan saakka, niin kyllä tämä Neuvostoliiton kauppa siinä varmaan aika olennainen tekijä. Toki on sitten täytyy siinä, että sen ei kaikkea selitä tämä bilateraalikauppa, vaan se, että kyllähän Suomesta niitä potentiaalisia työttömiä lähti Ruotsiin siinä juuri ennen öljykriisiä, että ilman sitä niin tilanne on saattanut kyllä näyttää Suomessakin työttömyystilastot niin kuin huonommalta. Mutta nämä nyt tulee ainakin kaksi, että siinä tästä itäkaupasta. Ja kyllä nyt varmaan joku rooli oli siinä 90-luvun laman ei toki kaikki. Tai siis, että ei voida selittää 90-luvun lamaa missään tapauksessa Neuvostoliiton kaupan romahtamisella pelkästään, mutta kyllähän se siinä yksi selittävä tekijä oli. Siellä oli vielä yksi. Joo, kiitos mielenkiintoisesta esityksestä ja antaa kyllä lukuhaluja tähän teokseen. Mä olen itse ollut rakentamassa hyvinvointiyhteiskuntaa sekä kuntatasolla että valtion tasolla ja väliportaassa myöskin. Ja tulee mieleen se, että missä määrin te olette pohtinut tässä teoksessa päätöksentekojärjestelmän muuttumista tänä aikana. Tällaista aika keskitytystä ja järjestelmästä sitten tämmöiseen aika pirstaloituneeseen järjestelmään, missä me tänä päivänä ollaan. Tänä päivänä tulee vähän ikävä Pekka Kuusen 60-luvun sosiaalipolitiikkaa, joka oli ainutlaatuinen kokonaisnäkemys siitä, että mihin suuntaan hyvinvointiyhteiskuntaa pitäisi viedä eteenpäin. Nyt tässä sote-vaiheessa olisi mielellään nähnyt sen, että olisi joku tieteelliseen tutkimukseen perustuva kokonaisnäkemys siitä, että miten tässä tilanteessa vanhenevan väestön ynnä muiden haasteiden edessä viedään hyvinvointiyhteiskuntaa eteenpäin. Minkälaisia päätöksiä tarvitaan? On erittäin vaikea tehdä tänä päivänä päätöksiä. Sellaisia, joita tehtiin peruskouluuudistuksessa, joita tehtiin kansanterveysuudistuksessa, jotka tehtiin sentään aika ryhdikkäästi ja oli todella merkittäviä uudistuksia, jotka sitten lopuksi kunnat toteutti. No, tässä kirjassa ei nyt ole ihan systemaattista esitystä tuosta. Olen kyllä täsmälleen samaa mieltä kanssasi, että tuon tyyppistä analyysiä tarvitaan. Toki sitä nyt onkin niin kuin ainakin yksittäisissä tutkimuksissa niin kuin tätä, ja tiedän, että tämän tyyppistä kirjaa ehkä tässä lähiaikoina saattaa ilmestyäkin, mutta en mennä siihen. Mutta kyllä nyt yksi tässä tähän niin kuin talouteen liittyvä päätöksentekojärjestelmä, että jonkun verran Sakari Heikkisen valtion taloutta käsittelevässä artikkelissa on, mutta sitten Sakari Heikkisen ja Seppo Tiihosen VM-historia kolmiosainen kirja, niin siellähän on kyllä aika hienoa analyysiä tästä päätöksentekojärjestelmästä nimenomaan tämän talouden näkökulmasta. Esimerkiksi se nyt tulee tästä mieleen, mutta itse tuosta ilmiöstä, niin että kyllä sitä sivutaan niin kuin tässä erityyppistä tätä suunnitteluyhteiskuntaa, että on tässä energiasektoria käsittelevässä pankkirahoitussektoria, rahoitustoimintaa ja oikeastaan aika monessa ympäristösuunnitelmassa. Sitä on tullut vielä esiin, tämä kirjaan päättyy siis ympäristöteemaan. Ehkä voisin sen verran tästä nyt vielä mainostaa tämän kirjan viimeistä lopulta, tämä ympäristö, Simo Laakkosen ja Timo Vuorisalon ympäristö, että siinähän tämä, kun niin kuin pitenee vähän tämä kaari, että meillä oli se, että jossakin siinä alkuvaiheessa aika monessa artikkelissa mentiin aika paljonkin taaksepäin, ja sitten toimittajat päätimme, että nyt tiivistetään sitä alkupäätä, mutta tässä ympäristön suojeluteemassa se toimii erittäin hyvin ja tuo mielestäni aika hyvin,
hyvin perspektiiviä tähän nykyiseen ilmastokeskusteluun. Eli se näkökulma, että miksei suuret ikäluokat tai sitä ennen ole tehty mitään, niin kannattaa lukea tuo artikkeli ja katsoa, että onko tehty jotain. Okei, mä luulen, että meillä aika alkaa olla loppu, joten kiitän Mattia tässä keskustelusta ja kiitän yleisöä mielenkiintoisista kysymyksistä myöskin. Ja toivotan kaikille oikein mukavaa illan jatkoa. Kiitoksia.